Ootas, jos mä puhun niinku, että... Voinko mä aloittaa tähän vaan, että... Tänään me puhutaan kännyköistä Ja internetistä. ja mobiileista mediasisällöistä. Mobiililaitteita käytetään usein arjen tyhjissä väleissä. Esimerkiksi liikkeellä ollessa, bussissa istuessa usein selaillaan Facebookia tai meemisivustoja. Sosiaalisessa tilanteessa internettiä käytetään ennemminkin lyhytkestoisesti. Se on esimerkiksi pikaista kommunikointia tämän sosiaalisen tilanteen ulkopuolella olevan henkilön kanssa. Tämän tutkimuksen mukaan niin kuin internetin kulutus ikään kuin on käytännössä tällä tutkitulla ryhmällä ollut sähköpostin käyttö, lehtien lukeminen, yhteisöpalveluihin osallistuminen ja tiedonhaku. Tässä tutkimuksessa on kumminkin pieni ongelma, mikä me halutaan nyt nostaa kumminkin esille. Tämä ei anna kauhean luotettavaa kokonaiskuvaa tästä oikeasti niin kuin mobiililaitteen käytöstä ja niin kuin internetin käytöstä mobiililaitteella, koska tässä on tosi epätasainen ikäjakauma. Esimerkiksi suurin ikäryhmä, mikä tähän kysymykseen tai kyselyyn vastasi, oli 65-79-vuotiaat. Ja ei sen ikäisillä ole niin kuin mitään halua tai intressiä käyttää älypuhelimia. Ja tämän ongelman esimerkiksi huomaa siinä, että yhteisöpalveluiden, eli Facebookin ynnä muiden tämmöisen sosiaalisen median niin kuin, järjestelmien käyttö päivittäin oli 14% vastaajista ja viikoittain 16% ja muutaman kerran kuukaudessa oli 19%, mutta yli puolet eli 51% ei käyttänyt ollenkaan. Ja yksi asia, mitä etenkin nuoret ihmiset käyttää nykyään tosi usein, ja siis nimenomaan nämä nuoret ihmiset, jotka on jäänyt tämän niin kuin tutkimuksen ulkopuolelle ja edustamatta, on se, että ne käyttää tosi paljon pikaviestejä, just esimerkiksi WhatsAppia. Niin tämän tutkimus niin kuin, tai ikäjakauman takia, joka on siis vähän huono, ei ole saatu oikein luotettavia vastauksia tähänkään. Eli päivittäin käyttää 11%, viikoittain 9%, ja muutaman kerran kuukaudessa 12%. Ja tästä jää sitten 69%, jotka ei käytä ollenkaan, vaikka oikeasti se on ehkä suurin ja merkittävin asia, mitä käytetään mobiililaitteella liittyen internettiin nykypäivänä. Tässä tutkimuksessa tutkittiin myös 4 eri sosiaalisen median palveluiden käyttöä kännykällä. Ja siihen kuului Facebook, Twitter, YouTube ja Wikipedia. Se, mikä tekee tästä myös hiukan puutteellisen, on se, että pois on jätetty esimerkiksi Instagram, joka on nykypäivänä todella tärkeä palvelu, erityisesti nuorille. Ja siitä vähäisestä päivittäisestä käytöstä sekä tästä ei lainkaan osion suuruudesta, eli kuinka moni ei käytä ollenkaan näitä sosiaalisia median palveluita, voi jo huomata sen ongelman siitä tutkimuksen suuntaamisesta. Tutkimuksen kohderyhmäksi olisi voinut valita ennemminkin nuoria, jotta olisi saanut vähän realistisemman kuvan siitä, että mihin mobiilia oikeasti käytetään. Internetistä Mitä? Yksinkertaista, skandinaavista yksinkertaisuutta. Voi... Ja mobiileista mediasisällöistä. Joo, piti sanoa. Mobiililaitteita käytetään Uleella. Tai siis... Mä en tiedä kuvaaks toi. Oi, viesti. Voisit leikata se kohan pois, vois mä vaan jatkaa? Pah! Nyt meni taas hankalaa.